Nopee tänne ja nopee pois. Ei tässä mitään. Nopee pois! No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu007 ja nytten me jatketaan Resident Evil Villagea. Ja viimeksi ne saakelin naiset laittoi meitä roikkumaan meidän käsistämme tänne huoneeseen. Ja jos tää otsikko ei niinku, ja thumbnail ei oo teidän mielestä hyviä, niin haastakaa vittu. Mut joo, mitäs meidän pitää nyt tehdä? Vois me keinua tässä? No me voidaan katsoa vaan ympärille. Jee! Niinku jotain lävistyksiä haluan, mutta en ehkä ihan suoraan käsi varteen! Ahaa, siitä jää jälki. Et sä yhtään nätimmin ottaa niitä. Vitsi, sun kädet on ihan paskana. Miten sä voit käyttää niitä enää? Voidaanko me edes käyttää? Pitäis meidän ampua haulikolla jaloilla. Sounds crazy witches or crazy bitches? Kiitos. Joku on jättänyt just meitä varten. Joo, toi niin niinku... Joo, ei tunnu yhtään missään enää käsissä, kun laittaa vähän tota alkoholia. Joo, toivottavasti ne tyypit ei oo tulossa takas pian. Olisiko tässä mitään, mitä mä voin... Crimson Glass. Treasure. No, en mä nyt tullut kyllä arja, että mä yritän kyllä nyt vaan sen Rosein pelastaa ja lähtee vittuun täältä. Okei, pitäisikö mä oikeesti... Onks täällä mitään? No, täällä ei ole mitään muuta tsekattavaa. Joten meidän pitää kai sitten vaan lähteä täältä. Aikoset, ette löydä mua. Ja vitsi, täällä on pimeätä, varsinkin kun aurinko paistaa nyt, niin... An easy to pick lock. Niinhän ne aina sanoo, että se on easy to pick, mutta mä enkin saa sitä auki. Menemme äkkiä uuniin. Eiku siis... Mikä tää onkaan? Jos mä voin paskottaa seinän vaan. Oh god. Oh shit. A rat. Tähän on paljon kivemman näköinen kuin toi äsken mielestä. Rusted scrap. Skididipappa. Enä puppupurum pum. Älä please tuu elo. Mikä? Pick up. Maroon eye ring. Okei. Nyt me voimme, jos se joku nainen tulee vastaan, niin kosimme häntä sitten tällä sormuksella, että ehkä sit se ei tapaa meitä. Ainakaan heti. Jos täällä jotain vaaseja, mitä rikkoo, niin mä en kyllä vittu varmaan rikko niitä. Okei, tuolla oli ovi ja täällä ovi. Oh fuck. Enpäs tiiä. Hetkinen, voiks mä katsoa karttaa nytte? Four Angels Bus. Tossa on joku tehtävä homma näköjään. Tuolla oli easy to pick lock, joo. Castle Dimitrescu. Examine. Voisi mä ottaa tätä? No, can't be used here. Mitä? Nää on jotain enkeleitä. Näihin pitää laittaa jotain juttuja, mutta toi sormus ei käy. Master Angels Blinded Gaze is the only way you will be safe. Master Angels Blinded Gaze. Miten mä mäskään niitä? Se on niinku jotain mun pitäisi ymmärtää tosta, mutta I don't fucking know. En mä puhu tommosta kieltä. All I know is I use shotgun. Mitä vittua, Jooniks? Jooniks, voit sä... Why are you here? Where there's coin to be made. And have you found your daughter? No en oo vielä. Miks sä poltat sikaria? If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not? Ehkä. The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. Kiitos. And speaking of looking, here to make a purchase? No, se on vaan ruokkuva eläin. Oh good, I was just thinking of ways to pass the time. No mitä mä voin ostaa? Mä viimeksi... I've gotten some new stock. En mä saan Crimson Glassista vähän massia. Haluatko tän Crimson Glassi? No niin, mä oon 5 000 massia nyt. Voinko mä ostaa jonkun hyvän ase? Mä voin upgradea. Voinko mä upgradea mun pistooli vaikka? Power, rate of fire. Mitäs mä... En mä saa ihan poweri. Rate of fire, reload speed. Ammokat. Mä haluaisin jotain powerin kyllä nyt upgradeattua. Täs täällä. Supplies. Miinoja.
Okei, no mä en yhtään tiedä mitä mä näistä, että jollakin on vinkkejä, että mitä mun kannattaisi niinku craftaa. Mä koitan säästää siihen, että mä saisin ton pistooli parannettu, koska mulla on siinä henkilö. Joo, good deal. Joo, joo, just niin. Anna sulle se hito. Tässä on jotain joo, tässä on jotain labyrinteistä. Each labyrinth is unique and requires its own special crafted metal ball to operate. Each of contains crystallized human remains, which are said to be Northern's four beloved wives. The labyrinths are their graves. Okei, liittyykö tää niihin neljään patsaaseen, mitkä oli tuolla äsken? Ja tässä mä laitan tää. No. Tähän pitää laittaa joku tähän pitää laittaa se vitun kristallipallo. Mä en tiedä, että tässä saako tästä sitten jotain, jos me saadaan tallentaa tähän. Kiitos. Mutta joo, niin. Tuohon näköjään tarvii jotain juttuja. Oliko tässä mitään? Ei. Okei, eteenpäin. Toivottavasti ne yhdet ei tuu täältä minnekään. Ne, joo. Tuolta me päästään ylös. Täällä oli joku ovi. Mistä me tultiin? Onks tää se ovi, mikä vie... Tää on se ovi, mikä vie... Minne? Aa, niin nyt me ollaan tässä huoneessa. Joo, ei tuolla tee mitään. Me vaan avattiin se nyt, että ehkä se on ihan kätevä. Mutta joo, toivottavasti nää vitun ritarit ei tuu elo. Se on vitun pelottava. Tämä on erittäin pelottava mesta. Tai on tosi kaunis niinku, että mä tykkään tästä, että tää on kiva katsottavaa tää mesta. Mutta mä pelottaa, koska mä tiedän, ne yhdet tyypit on täällä ja mä oon erittäin huono tässä pelissä. Mitäs tää näyttää nyt? Main hall. No meidän pitää löytää, mä en yhtään tee mitä vittua meidän pitää niinku löytää niihin saakeli juttuihin. Wine room. Joo, voitaanko me riipasta kännit? Mä en nähdä mitä mä nappasin. The one making techniques, Castle Dimitrescu can be traced back to 15th century. Okei, joo, mä oon kiinnosta miten ne viinit tehdään. Her best vintage Sanguis Virginis, meaning maiden's blood. Okei, musta tuntuu, että se viini on ihan suoraan verestä, jos se on semmonen examen. Voinko mä ottaa tähän? No, nope. Mikä toi on? Okei. Okay. Lähdemme ulos. Nope. Okei, okay, mä pian vittu haulikkoon kyllä käässä, vaikka meillä on siinä vähän vähemmän kuteja, mutta sillä voi jysäyttää sitten, jos joku toivottu vastaan. Jaa. Vittu kun ei täällä näe mitään. Ehkä se on vähän se tarkoituskin. Hetkinen, tossa on silmä. Eiks tän nimi ollut? Joo, tän nimi oli Iring. Can't be used as it is. Mitä vittua? Examine. Kai, miksi sä teet tommosen pelottavan äänen? Aa, nyt meillä on se pelkkä silmä. No, niin, eiks me nyt voida laittaa tää silmä sinne? Got him! Noniin, pääsemme tänne huoneeseen. Jesus Christ, ei ollu vörtti! Vittu nötökät! Mä vihaan nötököitä! Älkää menkö mun avohaavoihin! Oh god, ne meni mun avohaavoihin! Miks musta tulee nötököitä ulos? Toi on yks mun pahin pelko. I haven't cut open a man in a while. Oh fuck. Hei pap! Turpa kiin! What, taking a live, dead, which would you prefer? Toivoisin, että sä auttaisit minua. You will look wonderful mounted in our hall. Turpa kii. Mitä mä teen? Missä on? Oh god. Vois mä ampua sitä? Vois mä edes ampua sitä? I can't hold back any longer. Oh fuck. Vois mä mennä kaappiin piiloon niinku Outlastis. Mitä mä teen? En mä voi mä en edes voinut ampua sitä, kun se pitun kuti meni sen läpi. Jep, erittäin pelottavaa. Mä en tiedä, minne mä meen. God damn it. Irti. No kiitos. Kiva, että sinun mielestä minä olen herkullinen. Ah, tänne! Miksi mä en huomannu? Olen sokea... sokea paska. Oh god! Kai mä kadotin sen. It was my first day working here at the castle today. I was most shocked to see that other staff were all women. Wow, vitsi miten niinku kaikkia naisia, mitä vittua. It's been 2 weeks since I started and I'm a little afraid. Another maid, Adela, made a mistake and missed Adela's ladder with a knife. Joo, täällähän on kiva varmaan olla töissä. Open the window just a crack. Shut it now! Okei, okay, joo.
Joo, kiva varmaan olla töissä täällä vampyyrien keskellä ilman tietoa. Okei. Okay. Se on hyvä, että ne jättää mut vaan rauhaan tälleen sit kohta joku. Okei, okay, haulikko takas käteen, koska jos täältä tulee joku muu. Ketä mä voin ampua haulikolla? Vähän olisi ollut liian helppo, että mä olisin vaan jysäyttänyt tätä naista haulikolla. Aha, ei ku... Noni. Oh fuck! Joo. Nainen, ketä kaikki me simppaamme. Kävi kattoo viineen. Olemme viinikellarissa. Handgun ammo. Oh, thank god. Mut haulikko on kivempi. Vittu, mä voit saavaa se olla. Mennään tänne suuntaan, missä se ei ollut. Onko tää laatikko, minkä voi rikkoa? Handgun ammo. Mitä kuteenhan riittää. Sara sanoi mulle vinkin, että mun kannattaisi ampua polviin niitä vihollisia. Mä veikkaan, että se tarkoitti niitä, mitä voi ampua. Tänne sitten muistaa se. Miksi tässä on tämmönen? Täällä on vittu... Mitä vittua täällä? Mikä on tämä taideteos? I don't understand. Just in light. No, miten mä... Joo. Vois mä tehdä täällä jotain? Vois mä keinauttaa se jonnekin? Oh, mitäs mä keinotan sen tonne? Oh, kattokaa kuka on fiksu. Oh! Let's go! Vittu, mä en näe mitään. Ah, nyt sulla on taskulamppu. Mitäs paskaa, Ethan? It's covered in dried blood. Ah, joku on vittu ollut tossa asussa. Kinkii. Erittäin kinkii. Joo. Ja nyt sulla on taskulamppu, et voinut aikaisemmin käyttää. Ja täällä on vittu tehty kaikkea paskaa. Mä kuulen, asiat on liikkuva. Täällä on ollut joku häkissä, tässä on vessa. Ja toi näyttää erittäin terveisiltä paskalta, jumalauta. Mitä mä teen täällä? Vois mä vaan itkeä ja niinku... Vittu, mikä on toi tuoli? Jos sä istut tossa, niin jumalauta. Examine. Candidates. Irina, Mihaela, Lois ja Ingrid. Rejects. Okei. Okay. Varmaan liittyy niihin vampyyriittyy, että ketkä hyviä vampyyrityyppejä, ketkä ei. I don't fucking know. Täällä on vaan ruokaa, mitä mä vois syy. Ja tynnyri, voiks mä mennä piiloon? Täälläkö te teette sitä kuuluisaa viiniä? Ah, mä pääsin tästä. Nice. Mitäs tässä lukee? Irina, robust appetite. Ingrid, unstoppable, overly alert at times. Okei, no pitää sitten Ingridi niinku vittu varoa sitten, jumalauta. Jesus fucking Christ, älä tiputa niitä ruumiin. Mä just vittu näin ton, että jäi ne roikkuu siellä ja sitten ne päät... Mikä ääni toi oli? Mä kuulin niinku ihmissuden. Tuli sää. Oh fuck. Ihmis... Vai onks se tuolla säkiä sisällä? Mikä täällä on? Turpa kiinni, älä suhise! Nytkö se on auki? Metal scrap, mitä vittua mä sillä teen? Ja siinä on tyyppi ilman jalkoja roikkumassa. Oh fuck. Mikä vittu oot sinä? Oh fuck! Ei ollut vörtti ampuu! Missä te ootte? Miks tää musiikki on niin? Oh god! Hello! Mä käytän handgunia. Katsotaan polvi.
Ja sit veitsellä. Oh god, vitu vampyyrit! Fuck off! Kuoleeks nää ees? Nää ei ees kuole! Ne kuoli sittenkin. Ja ne muuttu tomuks. Tuleeks ne uudestaan takas? Vittu noin pelottavii. Ne taisi tulla just takas. Missä oot? Jesus! Kuoleks mä sit onko ne sokeita? Sä et oo sokee! Bye! Bye! Valo! Valo! Musta tuntuu, että ne ei tuu tähän valoon. Mitä vittua? Ai saatana! Restore health! Restore health! Hiiliä, kiitos. Äkkiä tonne ylös. Oh fuck, ne seuraamaan. Mä yritän... Mitä mä teen? Fuck man, ette tuu sieltä portaita edes. Ei, despawnas. Okei. Mä en vittu varmaan, että kuuleks mä mun oikeasta suunnasta, mutta... Vittu mitä tyyppää. Ei oo kiva. I can't believe Cassandra caused all this mess. Oh fuck, sä näet mut! Mee pois! Nainen! Älä koske muhun! Which tools do you prefer? En mä tiiä, kysy puuhapeteltä mitkä työkalut on hyviä. Fuck, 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 fuck! I need blood. Lolo. Wet, bright, red. Sä saat verta blood itestä, sä saat nainen. Ei millään pahalla, mutta eikö täällä kuukautiset? Mene ohi. Nainen. Ai saatana, miksi te puretta? Älä anna mulle fritsyä. Not bad. Pääs mä ohi, pääs mä ohi, pääs mä ohi, pääs mä ohi, pääs mä ohi. Pääs mä ohi, pääs mä ohi, pääs mä ohi. Mene ohi, mene ohi, mene ohi. Elä, menekää töykät eestä. Mä soitan tuholaistorjuja. A healthy man's blood. No en mä tiedä, onks mä vittu terveellinen. Mä juon paljon omenamehoa, varmaan maistuu mun veressä. Ehkä suosti ihan hyvä. Oh god! Tuo oli erittäin ilkeitä törästä minut. Oh god, päästä. Oh god. Joo, Ether me huomattiin. Oh, sä ammut ikkuna. Yes. Tykkäät sä luonnonvalosta? I'm sorry. Oppa. Se, oh god. Mene sinä vittu valoon. Mene. Mitäs mä muuta ikkuna? Ai saatana! Mulla ei täällä hiiliäkään enää. Oh god. Meninkö mä väärään suuntaan? Nyt se voi tähän haulikolla damagea. Loppu haulikko kun nyt vaan. Tuu vaan tähän. Ai saatana! Vittu sinä Jesu sirppis. I'll slice your throat and stuff it with warmth. Nyt on panoksi sentään. Kuole! Ah nois, se jääty. No niin, nyt se... Menipa. Crystal Torch. Pitäis me oikeesti tappaa näitä kaikkia, että me saadaan ne... Toi jumalauta, meidän pitää tappaa kaikki ne saakelin. Herkullista lihaa, joo. Okei, elikkä, no mä vittu, tietenkin, mä oon erittäin huono näitten panosten kanssa. Mikä tää? Viiniä! Siinä on erittäin hieno pullo. Kolme sormea vaan. Sänky Virginis, voidaanko me myöttää Jooniksille ja saada sitten hyvät, tota nää. Another one sent to the cellar. Another one bites the dust. Okei, joo, toi vaan puhuu siitä, että vittu, täällä kun oot töissä, niin shit will hit the fan. Johnny shotgun ammo 2, nice. Käytän ne ehti ensimmäisen. Mikä kili se? Examine. Lemmin recoil compensator. What? Mihin tää menee?
Okei, mä kustamaan mun pistolin näköjään. Mitkä siinä on parempi fire rate? No hyvä. Joo, no saatiin jotain. Mut sinä ritari et kyllä tuu eloon. Lockpick, no niin vihdoin me saatiin lockpick, me voidaan avata niitä juttuja. Suppressori osaa vitun kätevä täällä. En tiedä mitkä näistä on vittu luodin kestäviä ikkunoita. Joo, me tapettiin se yksi tytär nyt ja niitä pitää vittu 4. Mä musta tuntuu, että toi ei ollut Ingrid. Unlock. Nice. Ja olemme taas täällä. Tää oli se juttu, mikä me voidaan lockpickillä avata, eikö se? Joo. Mä en tiedä yhtään, mitä me saatiin siitä, kun me tapettiin se yksi. Crystal torso, eikä se on treasure. Okei. Okay. Eikä sillä ei voi, sitä ei voi käyttää. Mä en yhtään tee mitään vittua mitään. Okei. Okay. Eikö tässä ollut se? Täällä on varmaan vaan jotain kuteja tai jotain, mutta testataan nyt. No niin, mitä siellä on? Shotgun ammo 4, no oli aika vertikko. Kuulen erittäin häiritseviä ääniä taas. Ja tuonnekin vois mennä. Okei, hetkinen, mitäs mä laitan sen viinipullon tänne viinikellä tänne. No niin. Mitä tekee? Okei. Okay. Nice. Gunpowder. Ja mikä täällä on? Courtyard key. Nice. Saatiin avain courtyardille. Mä en vaan vittu tiedä missä se on. Jos mä lukisin karttaa, niin varmaan tietäisin. I don't fucking read. Mä saa vittu lukee. Where's that? It's locked from the other side. Mä ei oo tällä puolella käytykään. Ei täällä mitään pelottavaa tuu tapahtuu. Näin tässä on vaan se. Fuck it. Gunpowder. Eiks mä voida kuteja tähän nyt aika hyvin? Mun pitäis varmaan tehdä kyllä nytten noita hiilejä. Me saatiin yksi hiili tehty. Noni. Nyt mä oon yksi hiili, mä en kyllä ehkä sitä vielä nyt käytä. Miten me tonne puolelle sitten vittu päästä? Okei, mennään nyt alas checkaamaan nopea täältä vielä, jos täällä on jotain. Jos me löyttäis täältä vaikka sinne joo, anna, kerros mulle missä on courtyard. Oh, fuck. Pääsemme vaikka tänne. Minä mä meen. Joo, vettä! Oh, fuck. Ah niin, me ei voida tehdä sille mitään lämää varmaan. Mä pitäis löytää joku vitu ikkuna. Haluaisit sä tuulettaa vähän ovia vielä? Just like that. Just like what? Haluaisit me täällä käyty? I've expanded my services. Please, come take a look. Moro läski. Haluat sä vaikka tulla syödyksi tuolta vampyyrille? Well then, feel free to peruse. Hetkinen, mä oon 6 tonne. Finished? Are you sure you have everything? Me saadaan nyt ostettua siihen haulikkoon, gunsmithi, ei haulikko, kun pistooli, poweria. Noniin. These hands are more dexterous than one might think. Noniin, nyt meidän pistooli on. Mä yritän vaan uppaa meidän pistooli, kun meillä on enemmän kuteja. Till next we meet. Joo, terve. Tuohon tarvitsi tuon jutun. Joo, ehkä me tallennetaan tässä vielä nopea. Mä en tiedä yhtään, jääkö se nainen nyt venaa meitä vai mitä vittu. Dining room on courtyard key löydettykö? Vai menisikö se courtyard key sinne? Näytäs. Ehkä jos me mennään tänne. Ja sitten... niin varmaan sieltä mistä se nainen tuli. Trying to work up my appetite. Joo, tietenkin! Hetkinen, tänne! Äkkiä courtyard key. Ovi auki! Me päästään sinne. Haha, bye bitch. Et uskoa tulla ulos, koska täällä on aurinkoa. Noni, toivottavasti aurinko olisi niinku koko yökin, niinku juhannuksena. Okei. Okay. Mitäs me sitten? Täällä on vaasi. Me ollaan aika hyvin edetty. Minkä vittu mä nappasin? Oliko se camouflage vai mitä vittu, en mä tiedä. Mut joo, niin me ollaan aika hyvin edetty, että en oo vielä jäänyt mihinkään jumiin. Ja jos on jotain vinkkejä, niin voi aina antaa, jos mä teen jotain väärin. Mä tiedän, että mä tullaan mun panoksia kyllä, mutta... mä oon haulikossakin kyllä 7 kutia jo. Et ihan hyvin. Et mieluusti mä vaan juoksen ihmisten ohi, enkä tapaa niitä. Koska säästää kuteja, ja se ei oo niin hermoja raastavaa.
Okei, tässä on tämmönen ovi. Voiko se avata tältä puolelta? No, me tarvitaan tohon joku vitun avain tai jotain. How the fuck do I get it? Tässä on joku vitun gazebo. Joo. No. Hello. Onks tässä ovi? No, tässä on vitun pimeetä, mä näe. Okei, täällä on ovi, mistä me varmaan päästään. Oh god, cutscene. Ei tapahdu mitään paskaa. Ah, moro! Sen varmaan näki, mut sä oot, että seuraa minua makuuhuoneeseen. Saakka sen 3-metrinen nainen. No, eiköhän mennä iskeessä. Mä voin jysättää sua tällä haulikolla, jos muuta. Ja, ei varmaan tuu mitään jumpscaria kohta. Ei varmaan. Ja massia löytyy. Sori, mä rikosun vaaseja, mutta niinku... Pakko saada massia, että mä voin sitä Jooniksilta tavaruita. What have you done to my daughter? Oh, sorry. Joo, en voi avata tota. Mä taisin vahingossa tappaa se. Tai siis, no se hyökkäs mun kimppuun. Castle map. Main. Nice, nyt kun mä... mitä tää auttaa tää map? Oh, vittu, mä panen väärin nappeja. Mitä tää auttaa tää map? Tai jos mulla on castle map. Nyt kun mä näen... Dimitrescu key on tuolla. Oi vittu. Dimitrescu key. Eikö tarkoittaa, että mä voin laittaa... Niin, mä voin laittaa ton Dimitrescu key. Mut mistä mä löydän Dimitrescu keyn? Tuon tikkaa tai jotain. Okei, okay. Mä hyvä, että löytyy tämmönen kartta. Tuossa on ikkunen joku vittuinen. Mikä uima-allas meistä täällä on? Miksi tässä on Red Dead Redemption tyyppi vittu hevosu? Hello, ette patsattu eloon, kiitos. Onks tää verta vai vettä? Se näyttää punaiselta ja se on ihan varmasti vettä. Okei, okay, mun pitäis varmaan ottaa selvää. Ehkä jostain mä vittu saa selville, mutta tai sit joku kertoo kommenteissa, en mä tiedä. Nainen, et seuraa mua. Vaikka mä murhasin sun tyttären niin sanotusti, mutta se oli se oma vika. Handgun ammo, niitä vaan löytyy. Joo, jos täällä ei mitään. Kaapissa jotain. Jos mä rikko toi. Näköjään. Pääseekö tästä minnekään? No, tää umpikuja. Okei, mä oon tsekannut tästä kaiken. Tästä mestasta. Women are blind to male advances, but the poor shall take their chances to give their lord their bounty on, so that soon the wine may flow. Okei, tää on niinku... Nyt mä vasta luin tän, sorry tyypit. Okei, eikä... Nää on niinku köyhät, niin ne antaa niinku tolle tota... Tälle kai. Niin tää tuo tolle lasin. Toi ei kato noita, ehkä tää kattoo niinku tätä, kun se ottaa sun lasi, toi tarjota. No niin, let's go! No niin, vihdoin. Joo, eikä tää tarjosi tälle viiniä, niin toi otti sen lasin. Toi katto noita ja toi mies tietenkin kattoo tota nuorta naista. Joo, okei, nyt se oli loogista, joo, se mulla oikeesti vähän liian kauan niinku siinä. Mut joo, etenemme. Nää on nää tikkaat. Miks meidän pitää mennä tänne alas pelottavaan mestaan? Lähe. Miksi tässä on tämmönen keinova vuohi? Mitä mä tein, kun mä rikoisin? Toivottavasti... Oh, fuck! Noni. Ja ei ku... Uimaan! Whee! Soppa! Ei ku... Oh god. Rusted scrap. Ei tässä mitään pelottavaa oo. Tässä on jotain pelottavaa. Ei se hyökkää mun kimppu. Äkki vaan. Nopee tänne ja nopee pois. Ei täs mitään. MORE POIS! Jesus fucking Christ! Satana! Vittu, en halu tota. Haluun, mä oon ahne. Enkä vittuun. Testaa mun pistoli! Gunpowder. Moro. No pistooli ainakin näköjään vähän... Siinä on vähän sitä jotain. Naiset ja herrat, seuraisitteko minua, kiitos tänne. Älkää helko veitsillänne tuolleen. Missed me. Oh fuck, älä töni. Ei töni niitä. Saisinko tämän, kiitos. Handgun ammo, olen ahne, tiedän. Ja sitten tänne. Why the fuck, miksi mä menin tänne?
Vittu sitä ees! Vittu mä misklikkasin! Restore health. Mene eestä huora. Huora eestä. Hiiliä, kiitos. Examen, mennään nyt ylös. Mä en ota enempää täältä. Oh, ylös. Please ylös. Oh, ihanaa. Raitis ilma. Ulkona. Ilman noita vitun vampyyreitä. Jumalauta. Ja yrtti. Voidaanko me tehdä mulle uusi hiili noin sit nopee. Voidaan. Voinko me tehdä toinenkin? No niin, meillä on kaksi. No niin, hyvä. No niin. Huh. Mis me nyt ollaan? Ollaanko me jossain, missä meillä on käyty? Save. Joo, vittu. Ei se aikehtänyt paljon. Niinku... Jumalauta. Joo. Puhelin soi. Älä vittu. Ring ring. Vois mä vastaa siihen. Hello. Oh god. Is madame. Ei kannata polttaa, se on huonoks sulla. No sä oot kyllä vampyyri, ettei varmaan mitään pahimmin. Voisitko vastata siihen puhelimeen, vittu? Te se ei näe meitä. Se vittu kattoo meitä tosta peilistä. Mother Miranda. Jossa... I regret to inform you that Ethan Winters has ja escaped. Sitähän ei pitäisi näkyä peilissä, jos se on vampyyri. Mut onks vampyyri? Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. Jep, mä oon liian paljon. Mä ei pelota yhtään. No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. Oh god. Oh Jesus Christ, sillä naisella on voimia. What the ceremony? Joku seremonia on menossa. Varmaan liittyy Roseen. For what he's done. No mulla on muutama lei löytynyt, että niinku... Okei. Okay. Joo. Mäpäs. Mut joo. Tästä mentäis tänne. Mitäs täällä on? Siinä on sen puku. Jesus Christ, tää nainen on 3 metriä. That's kinda hot. Ja tässä. You're all called mother meant to decide the fate of child's, of the child's father. Just thinking of the family meeting makes me shudder. Joo. Joo, ei tykkää Heisenbergista, but it's like... Joo. Okei, okay, se halus valittu. Okei, okay, mitä vittua? Where are you? Rose on varmaan Mother Mirandan luona, joten... Dimitrescu key! Let's go! Nyt me voidaan avata näitä ovia, eiksiä? Okei, okay, nice. Mutta! Mä etän tän jakson nytten tähän näin. Ensi kerralla mennään availemaan nyt ovia noilla Dimitrescu avaimilla. Jos piditte videoista, niin muistakaa, että tykkää. Selvitkaa kanavassa olla tänään lisää. Kommenteissa voitte kertoa, mitä mieltä olitte ja jos jotain, mitä mä tein väärin. Mutta älkää spoilitko. Mä oon Kossinolla 7. Moro, loppureijäys.